Moi, mä olen Anna Perho ja sä kuuntelet Sijoitusovi-podcastia. Tervetuloa Miia Korokanerva, Isännöintiliiton toimitusjohtaja. Kiitos Anna. Kiitos, on kiva olla täällä. Ihanaa kun tulit. Sä oot tuttu nimi myöskin Suomen vuokranantajista, jossa sä toimit toiminnanjohtajana ennen kuin siirryit Isännöintiliittoon. Sä oot jossakin lausunut tällä tavalla, että olen intohimoinen järjestöjohtaja, kiinteistöalan asiantuntija, muutoksen mahdollistaja ja laumani rakkausjohtaja. Niin miten järjestötyöhön rakastutaan? Miten siellä tullaan lauman rakkausjohtajaksi? No, ihanan tämmöinen helppo aloitus. Siis rakkausjohtaja on itse asiassa semmoinen lempinimi, minkä mä sain silloin vuokranantaja-aikana vuokranantajien tämmöisiltä vapaaehtoisilta aluepäälliköiltä tai erityisesti yhdeltä heistä. Ja mä luulen, että se liittyy ja se koko rakkaus liittyy niin kuin siihen, että kun on ympärillä tai saa ympäröidä itsensä semmoisilla ihmisillä, jotka tosi intohimoisesti tekee sitä juttua, mitä siinä niin kuin yhdessä tehdään. Ja siinä on niin kuin semmoinen, että kaikki on mahdollista, kaikkia kannustetaan ja jotenkin niin kuin, ja hyväksytään myös tosi niin kuin laajasti semmoinen erilaisuus. Niin se on jotenkin niin kuin semmoinen ympäristö, että ei siinä oikein voi muuta kuin rakastaa. Minä rakastin niitä kaikkia ihmisiä ja ylipäätäänkin se on se ehkä semmoinen mun elämän filosofia, että niin kuin, mieluummin rakastan ihmisiä ympärillä kuin mitään muuta. Kumpa tämä sinun ajattelusi leviäisi laajemmalle? Mun näkemyksen mukaan järjestöihmiset on oma ihmislajinsa. Niin mikä siinä järjestöhommassa sua kiehtoo? No, jos mä sanon ensin sen, että miksi mä lähdin sieltä vuokranantajilta ja menin sinne Isännöintiliittoon, niin mikä mun mielestä liittyy tavallaan just siihen järjestöhommaan on se, että siinä on ihan omanlaisensa haasteet. Että tavallaan, että niin kuin jos mä menisin johonkin yritykseen, niin se haaste olisi varmaan semmoinen, että miten mä kehitän jonkun kiinnostavan tuotteen tai miten mä teen enemmän fyrkkaa. Mutta kun menee järjestöön, niin se on silleen, että miten mä muutan tätä maailmaa tai miten mä muutan tätä alaa tai miten mä muutan näitä ihmisiä. Tai niin kuin siinä on joku semmoinen niin kuin valtavan ison mahdollisuuden niin kuin paikka monesti. Ja tietysti ehkä tällä kiinteistön rakentamisella, kun ei tämä on ehkä hieman konservatiivinen ja takapajuinenkin ja monella tavalla niin kuin ehkä jäänyt vähän monista muista toimialoista jälkeen, niin täällähän sitä niin kuin muutoksen mahdollisuutta vasta onkin. Ja niin, järjestössä pystyy tekemään sitä. Niin, että se vaikuttavuus on aika isollaan ja sillä on parhaimmillaan ihan siis yhteiskunnallista merkitystä. Kyllä. Takapajuisuuden poistamisella. No sun kanssa voisi puhua vaikka mistä, mutta keskitytään tänään kahteen juttuun. Ensinnäkin siihen, että miten tunnistat hyvän isännöitsijän ja puhutaan tietenkin siitä isännöinnistä noin ylipäätään ja sitten tehdään lyhyt katsaus yleisellä tasolla tämän hetken taloyhtiöiden tilanteeseen. Me tehdään tätä siis elokuun lopussa 2023 ja tämä on aika kriittistä, mutta tämän podin toimittamisen kannalta todella mielenkiintoista aikaa, kun joka päivä saa kuulla mediasta, että miten synkkää kaikki on kiinteistöalalla. Kyllä. Joo. No puhutaan ensin siitä isännöinnistä, joka on tietysti tosi suuressa roolissa vaikkapa taloyhtiön remonttien suunnittelussa ja kiinteistön hoidossa ja näin. Mutta sitten se on samaan aikaan vähän oudosti mun mielestä sellainen asia, että se ei kauheasti niin kuin kiinnosta ennen kuin jos joku menee pieleen ja sitten on helvetti irti, jos ei se isännöitsijä vastaa mulle sekunnissa. Niin sitten se on niin kuin huono ja miksi tämä on tämmöistä ja missä ovat vanhan liiton talkkarit ja muuta. Tiedätkö, sä tiivistit itse asiassa yhden semmoisen kalvon, mitä mä oon monesti käyttänyt, kun mä puhun isännöinnistä ja hyvästä isännöinnistä, joka on semmoinen hyvän isännöinnin paradoksikalvo. Koska se on just noin, että hyvää isännöintiä on se, mikä ei näy ollenkaan. Ja se on jotenkin niin kuin paradoksaalista, että sitten se niin kuin, silloin vaan kun se näyttäytyy, niin silloin se on yleensä näyttäytyy niin kuin huonossa valossa. Mutta toisaalta
kun isännöinnin tehtävähän on olla, nyt ei mennä juridiikan nippelsnappelsoneihin, koska isännöitsijä ei ole juridisesti toimitusjohtaja, mutta se on aika lailla verrattavissa. Ja se on vähän sama niin kuin yrityksessäkin, että se toimitusjohtaja, tai mä näen sen roolin hyvin vahvasti semmoisena mahdollistajana ja kannattelijana ja niin kuin koordinoijana ja semmoinen niin kuin turvaverkon ylläpitäjä-tyyppi, narujen kädessä pitäjä-tyyppi, niin isännöitsijä on hyvin samantyyppinen ja niin kuin yrityksessäkin niin ei se välttämättä näy, ellei se ole siis semmoinen hahmo, joka on niin kuin muuten näkyvä, mutta että se on niin kuin se tehtävä on sellainen, että ei se näy silloin, kun kaikki menee tosi hyvin. Ja tehtävähän on hirveän laaja ja vaikea, siis silleen oikeasti, kun sitä ajattelen. Yleensä kun mä näistä isännöintihommeleista käyn puhumassa, niin mä aina arvuuttelen sillä yleisöllä sitä, että mä leväytän siihen kalvolle semmoisen luvun 100 miljoonaa euroa ja sitten mä kysyn, että mikä tämä luku on. Ja siis niin paljon kuin mä oon tästä aiheesta puhunutkin, niin ehkä niin kuin yhden käden sormilla on laskettavissa niiden henkilöiden määrä, jotka on päässyt niin kuin sinne päinkään. Nyt sä voit Anna, me testataan nyt, tiedätkö sä, 100 miljoonaa euroa isännöintialalla, mikä luku se voisi olla? Tiesitkö, että on olemassa yhdistys, joka on joka päivä tukenasi vuokraustoiminnan kaikissa vaiheissa alle 100 vuodessa? Suomen vuokranantajien jäsenenä apunasi ovat muun muassa kattavat jäsenetumme ja laaja vuokranantajan tietopankki. Liity vuokranantajat.fi. No mä sanon vaikka, että se on rahasumma, jonka menettämisen he ehkäisevät omalla työllään. Sä oot jäljellä, koska siis se summa on keskimääräinen, siis sen kiinteistöomaisuuden keskimääräinen arvo, mitä yksi isännöitsijä hallinnoi. Mitä? Nimenomaan. Ja siis se skaala on siis toki iso, että riippuen ollaanko me nyt sitten Pieksämäellä reuna-alueella vai Helsingin Kaartin kaupungin jossain vanhassa upeassa arvotalossa, niin siis se skaala menee jostain ehkä 10 miljoonasta jonnekin 300 miljoonaa euroon. Mutta siis se, kun sä mietit sitä niin kuin summaa tai sitä euromäärää, niin tästä tullaan niin kuin siihen työn vaativuuskysymykseen, että musta se on niin kuin ihan vinksallaan tavallaan se, että miten me ajatellaan, että millainen isännöitsijä NS kelpaa tai millainen isännöitsijä, niin kuin, mitä me odotetaan taloyhtiössä siltä tai niin kuin minkälaista osaamista me edellytetään tai koulutusta tai niin kuin minkälaisia kyvykkyyksiä. Että niin kuin jos sä meet jonnekin Etelä-Espan varainhoitoyhtiöön ja otat semmoisen jonkun salkun 100 miljoonaa euroa, niin mitä siltä ihmiseltä vaaditaan, että se hoitaa sitä? Nimenomaan, että siinä mielessä toi oli musta tosi hyvä vertaus tähän toimitusjohtajuuteen, että kuinka monta kaveria pääsee johtamaan firmaa, jonka liikevaihto on 100 miljoonaa vuodessa. Niin ei niitä nyt ihan joka oksalla ole. Ja plus, että sillä on vielä niin kuin monta firmaa, jota se johtaa yhtäaikaisesti. Totta, joo. No jos nyt sitten ajatellaan, että sun pitäisi niin kuin menestyksekkäästi pyörittää sitä 100 miljoonan taloa, niin mitä siihen tarvitaan? Eli mistä tunnistaa pätevän hyvän isännöitsijän? Tämä on tosi iso kysymys. Tai siis voisihan tähän vastata vaan, heittää vaan jotain, mutta mä tykkään vastata tähän aika perusteellisesti, koska se liittyy niin kuin, tai mä pyöräytän ensin sen siihen, että mitä taloyhtiö haluaa. Se on niin kuin mun mielestä se kaiken A ja O ja jotenkin, mikä monesti myös unohtuu siellä taloyhtiössä, että niitä pitäisi ihan oikeasti miettiä, että minkälainen taloyhtiö tämä, millaisia tarpeita meillä on, mitä me ollaan valmiit maksaa, mitä me edellytetään siltä ihmiseltä, pitääkö olla digi-ihmisiä siellä isännöintiyrityksessä vai halutaanko me sellainen perinteinen paperi-ihminen ja semmoinen, joka oikeasti tulee käymään ja jonka kanssa niin kuin ollaan henkilökohtaisesti tekemisissä ja niin edespäin. Monta juttua, mutta siis lähtee siitä, että mitä taloyhtiö haluaa. Ja siihen mun mielestä sit peilataan sitä, että mikä on hyvä. Että hyvä voi olla, siis jos taloyhtiö haluaa niin kuin minimis, niin kuin kaikista minimein isännöintipalvelu ja se saa maksaa 2 euroa, niin kun se saa sellaista, niin sehän voi olla ihan hyvä
just siihen tarpeeseen. Itse en haluaisi sellaista. Mä haluaisin taas sitä toista ääripäätä, mikä on niinku semmoinen, jos puhutaan jo ehkä semmoisesta niinku kiinteistön jalostamisesta, kiinteistön kehittämisestä, jossa niinku mietitään, että hei, meillä on tyhjät kerhotilat täällä kellarikerroksessa, että mitä me voitaisiin tehdä niistä ja tehdä niistä jotain makeata, mikä hyödyttää niitä asukkaita, osakkaita ja ehkä tuo eurojakin sinne taloon tai mitä tahansa, mutta siis niinku semmoinen niinku koko ajan vähän etukenossa oleva, kehittävä hahmo, joka sitten kuitenkin, jolla on riittävä osaaminen ja kyvykkyydet ja ehkä myös niinku ympärillä olevat avut siihen, että kaikki asiat myös hoituu ja hoituu oikein. Totta kai se niinku perushomma pitää hoitaa, mutta että itse jotenkin siihen hyvään isännöintiin haluaisin just lisätä vielä sen semmoisen etukenon. Joo. No kyllä nyt kun sen noin muotoilit, niin mieluummin ottaisin itsekin tuon kuin sen kaverin, joka kankkusessa auraa puolet pihasta. Niin. Anna, isännöitsijä ei auraa. Onko nyt niin? Klassikko, kyllä. Totta. Tämä on just tämä. Niin. Mutta siis toi on niin klassikko ihan oikeasti, koska siis se on just se kun me mietitään niin kuin mielikuvissamme, että miltä isännöitsijä näyttää, niin se näyttää silloin haalarit päällä ja niin se on siinä pihalla ja se ehkä kyllä, poimii ja silloin lapsoja. lippis. Joo, mutta se ei ole se, kun se on se huoltomies. Apua, kiusallista, jäin kiinni. Ei se ole kiusallista ollenkaan, älä ota sitä silleen, vaan siis tosi niin kuin tyypillinen tapa ajatella isännöintiä. Ja siis enkä yhtään ihmettele, koska jos et sä tiedä, mitä se isännöinti tekee, niin toihan se on se mielikuva. Meidän taloyhtiössä selvästi on hyvä isännöitsijä, koska ei ole hirveästi tarvinnut olla tekemisissä. No niin. Niin, no itse ironista kyllä, niin oikeasti täällä mun käsikirjoituksessa seuraava kysymys kuuluu näin, että minusta tuntuu, että monelle, eli ei itselleni, mutta monelle on jopa epäselvää, että mitä se isännöitsijä oikeastaan tekee. Eli mikä on isännöitsijän rooli suhteessa sen taloyhtiön hallitukseen ja mikä on keskeistä isännöitsijän ja asukkaan kautta omistajan välisessä tämmöisessä arkisessa kanssakäymisessä? Ihan pieni kysymys. Niin, kerropa lyhyesti. Suhteessa hallitukseen juridiikka on hyvin selvä. Hallitus on isännöitsijä yläpuolella. Taas jälleen kerran asia, joka monesti unohtuu ja käytännössä ei sitten kuitenkaan ihan niin kuin toteudu silleen, kun sen pitäisi. Eli hallituksenhan pitäisi niin kuin valvoa, ensinnäkin tietysti valita isännöitsijä, kilpailuttaa se silloin, jos ei ole asiat kunnossa ja sitten huolehtia siitä, että kaikki tulee tehtyä niin kuin vimpan päälle. Mutta monestihan se häntä vähän heiluttaa koiraa, koska isännöitsijä on se ainoa niin sanotusti ammattilainen siinä, niin sitten jos on kovin kovatahtoinen isännöitsijä ja sellainen, joka ajattelee, että osaa vielä kaiken ja tietää kaiken muidenkin puolesta, niin sitten se hallitus tietysti jää vähän jalkoihin. Mutta se asetelma pitäisi olla just niin päin, että hallitus on yläpuolella ja tavallaan kertoo, siis yhdessähän siellä hallituksen kokouksessa pitäisi suunnitella ne asiat, mitä tehdään. Isännöitsijän pitäisi tietysti, jos olisi tämmöinen etukeno-isännöitsijä, niin se veisi sinne juttuja ja siellä ne käsiteltäisiin ja sitten niin kuin isännöitsijä huolehtisi, että hommat toteutuu. Suhteessa muihin, erityisesti siis osakkaat, asukkaat, niin se on vähän moninaisempi juttu. Ja siis jos me katsotaan, että mihin isännöitsijän aika menee, niin se aika meneehän, sitten niin kuin 3/3 menee tämmöiseen asiakaspalveluun. Ja sitten kun jos palataan siihen 100 miljoonaa euroa siihen niin kuin asiantuntijuuteen ja niihin sen niin kuin vaatimuksiin, niin se on itse asiassa aika moninainen homma, kun sun pitää sen lisäksi, että sä oot tosi hyvä asiantuntija ja pystyt hallitsemaan sitä valtavaa omaisuusmassaa, niin sun pitää jaksaa niitä mummoja, sun pitää jaksaa niitä vähän laitapuolen niin kuin elämänhallinnan pikkusen menettäneitä ja kylähulluja ja niin kuin sellaisia, jotka soittelee niin kuin 15 kertaa päivässä samasta asiasta ja dementikkoja ja niin kuin kaikkia mahdollisia niin kuin juttuja. Ja kyllä se taloyhtiö vähän on semmoinen, että kyllä ne asiat, niin kuin, ne mitkä ei kuulu kellekään muulle, niin ne yleensä kaatuu sinne isännöitsijän pöydälle. Esimerkiksi vaikkapa huoli-ilmoituksen tekeminen siitä mummosta, jolla ei ole läheisiä niin kuin seuraamassa hänen kuntoonsa ja se heikkenee. Niin, että hän on vähän niin kuin tämmöinen sosiaalityöntekijä kiinni. Kyllä. Pastori on välillä hengellinen johtaja, psykologi, mitä näitä nyt on. Mä haluaisin palata vielä tähän etukeno-ajatukseen, että
kuvitellaan, että se hallitus on nyt sillä tavalla valistunut, että se tietää, mitä se haluaa. Ja on vaikkapa vähän vanhempi taloyhtiö, tiedetään, että kohta alkaa isoja remontteja ja me tarvitaan isännöitsijä, joka pystyy jeesaamaan meitä siinä, että se hanke viedään kunnialla läpi, niin miten niin kuin tässä tapauksessa sitä voi arvioida, että riittääkö tuolla? Kapasiteetti. Niin. No referenssit on tietysti tosi hyvä, ja varsinkin siinä vaiheessa, jos on kilpailuttamassa isännöintiä, niin kyllä mä pyytäisin referenssejä niistä, jos tiedän, että on iso korjaus tulossa, niin onko hoitanut sellaisia. Ja kyllä se niin kuin projektin johtaminen, jossain isoissa isännöintiyrityksissähän saattaa olla silleen, että siellä on vähän niin kuin jopa siis projektin johtamiseen erikoistuneita ihmisiä. Pienessä toimistosta ei tietysti ole mahdollista, mutta että refet ja mistähän sen muualta sitten tietää etukäteen. Tietysti varmaan niin kuin sen isännöitsijän kanssa kannattaa keskustella niin kuin monessa muussakin tilanteessa, että jos epäilyttää, niin sitten niin kuin, että miten varmistutaan siitä. Käydä semmoinen tavallaan alkukehityskeskustelu siitä, että miten se oikeasti saadaan niin kuin kunnialla vietyä läpi ja minkälaisia apuja siihen tarvitaan. Mun mielestä iso viisautta isännöitsijältä on myös se, niin kuin kaikilta meiltä muiltakin, tunnustaa mitä et tiedä. Ja niin kuin olla rehellinen siinä. Et kyllä niin kuin me ollaan paljon väännetty taloyhtiöiden kanssa siitä, että saako isännöitsijä käyttää niin kuin asiantuntijoita, siis tämmöisiä, joille maksetaan siis pyytää jotakin lausuntoja, teknisiä tai juridisia tai jotakin muita lausuntoja. Ja mun spontaani kysymys olisi, että miksi ei? No nimenomaan. Siis, joo, mutta kato, kun osakkaat monesti ajattelee, että isännöitsijä on se, jonka pitää oikeasti tietää ihan kaikesta. Niin, että kun me maksetaan sulle, niin sit sun täytyy tietää. Toi on tosi vaarallista mun mielestä. On. Ja siis se nimenomaan on vaarallista, mutta se on myös tosi kuormittavaa niille. Mutta siis niin, että sitten semmoisista asioista, mitkä ei ole sen isännöitsijän ekspertiisiä, niin niissä kannattaa käyttää ulkopuolisia asiantuntijoita. Joo, siis niin, toi tuntuu vaan siis, kuten sanoin, itsestään selvältä, että jos sä meet yleislääkärille ja sanoo, että mä en hoida näitä polvia, joo, mutta sun on pakko sanoa, niin se voi mennä noin. No, sittenhän tässä ollaan myöskin semmoisessa tilanteessa, varsinkin jos ollaan pidemmän aikaa tehty yhteistyötä, että se hallitus on ikään kuin sen isännöitsijän työnantaja ja siihen tulee tämmöistä ehkä henkilökohtaistakin kemiaa alkaa syntyä, niin jos ei olla tyytyväisiä, niin sehän on aika inhimillisesti ottaen haastava tilanne sitten lähteä vaihtamaan, kun tässä nyt on tehty hommia yhdessä ja pitkän aikaa ja ei niin kuin näin. Mutta tässä tullaan siihen juridiseen asetelmaan. Et se on ihan sama kuin jos pomo katsoo niin kuin alaisensa lusmuilua sormien läpi. Et se kuuluu siihen rooliin, että sun on pakko pystyä sanomaan se asia. Ja tiedän kyllä toki, että käytännössä monesti se on vaikeaa ja kaikki ei ole tottuneita semmoiseen ja se tuntuu pahalta. Mutta ehkä sitä voisi helpottaa semmoinen, mä oon yrittänyt lanseerata tämmöistä, sitä ei ole kyllä vielä kauheasti lyönyt läpi, mutta siihen mahtavaa, jos niin kuin isännöinninkin kanssa kerran vuodessa jossain hallituksen kokouksessa pidettäisiin tämmöinen kehityskeskustelutyyppinen, että käydään niin kuin molemmin puolin, että mihin ollaan tyytyväisiä, mikä toimii ja mitä voisi sitten niin kuin ehkä tehdä paremmin ja kehittää seuraavana vuonna. Niin siinä jo ehkä päästäisiin semmoiseen kulttuuriin, että annetaan sitä palautetta niin kuin ajoissa, koska kyllä se on isännöitsijällekin sitten saattaa olla aikamoinen pommi, kun yhtäkkiä tulee vaan irtisanomisilmoitus ja sä luulit, että kaikki on niin kuin ihan ok ja sitten ne onkin niin kuin silleen todella tyytymättömiä. Niin se on ehkä vähän myös silleen ihmiseltä ihmiselle niin vähän kohtuutonkin tilanne, että kyllä se niin kuin näkisin, että hallituksen rooliin kuuluu pystyä siihen, että antaa palautetta silloin, jos toinen ei toimi hyvin. Niin, onhan se silleen reilua, että sä annat mahdollisuuden muuttaa sitä toimintaa, koska kaikki kehitys tapahtuu sen palautteen kautta. No, mitkä olisi semmoisia red flags, mistä tiedät, että nyt voisi olla aika vaihtaa tai mihin kiinnittäisit huomioon silloin, kun semmoinen epäilys alkaa hiipiä, että hoitaako tämä isännöitsijä tehtävänsä, kuten on sovittu? Kaikki uutuuskirjat, klassikot ja ainutlaatuiset Storytel Original-sisällöt aina mukanasi. Löydä joka päivä jotain uutta kuunneltavaa. Storytel. Kokeile ilmaiseksi jo tänään.
No toi on sinänsä aika helppo kysymys, koska se tulee ihan itse asiassa tutkimusdatastakin, että mihin ollaan niin kuin tyytymättömämpiä tai tyytymättömimpiä. Joo. Niin siihen, että isännöitsijä ei vastaa. Isännöitsijä ei tee sovittuja asioita. Ja siinä on mun mielestä ne kaksi niin kuin olennaista juttua. Totta kai siis joskus harvoin voi olla kyse jostain, että isännöitsijä on vaikka kämminyt jotain, siis oikeasti tehnyt jonkun ison virheen, mutta harvemmin on niin, vaan yleensä kyse on siitä, että sä et saa kiinni sitä, se ei tee niitä asioita, mitä on sovittu. Ja silloin mun mielestä on niin kuin kyllä vakavan keskustelun paikka. Ja sitten, jos ei se korjaannu se tilanne, niin irtisanomisen paikkakin tai kilpailuttamisen paikka. Mulla on semmoinen käsitys ihan niin kuin median perusteella, että isännöitsijän työ on oikeasti nimenomaan aika raskasta ja epäkiitollista, mikä on vähän tullut tässä ilmikin. Niin millainen työvoimatilanne teidän alalla on? Että kuinka moni nuori ihminen halajaa isännöitsijäksi? Niin, tämä on ristiriitasta. Siis kun juttelee noiden yritysten, niin kuin varsinkin tietysti johtotason ihmisten, jotka tätä asiaa niin kuin ressaa eniten, niin niiden näkökulma on se, että osaavaa työvoimaa on ihan hiton vaikea löytää. Ja siis se varmaan on just näin, että kyllä kaikennäköistä alanvaihtajaa ja kouluttautujaa sinänsä kyllä on liikenteessä ja sinänsä ihan tietysti hyväkin, mutta se, että sä saisit oikeasti osaavia, niin niitä ei paljon, tai että niistä käydään ihan sikakovaa kilpailua koko ajan. Mutta sitten taas toisaalta, nyt me on tässä tämän 4 vuoden aikana, kun mä oon ollut Isännöintiliitossa, niin mä oon saanut esimerkiksi käydä tuolla niin Haakahelian semmoisella kiinteistöisännöinnin intensiiviviikoilla, kun siellä uusia opiskelijoita yritetään istuttaa ajatusta heidän päähänsä, että tämä isännöintiala on hirveän hyvä. Siellä on joka vuosi enemmän porukkaa. Ja siis en mä tiedä, voiko siitä nyt vetää suoraan yhtäläisyysmerkkiä, mutta niin kuin on se mun mielestä jotenkin ihana signaali siitä. Ja mä väitän, että sitä työtä pystyy kyllä tekemään niin kuin inhimillisesti. Siis tarkoitan, niin kuin, että se työmäärä ei ole niin kuin ihan älytön ja että se olisi niin kuin kaikkea, tiedätkö, vaan semmoista shaisee, mitä sun niskaa vaan sataa koko ajan. Vaan että kyllä sitä, mutta se on paljon kiinni siitä, että siis totta kai niin kuin prosessit, järjestelmät, että ne kaikki toimii, että sun ei tarvitse käsin tehdä niin kuin joka ikistä asiaa alusta alkaen, mutta myös se, että niitä kohteita on semmoinen määrä, että sä pystyt oikeasti niin kuin huolehtimaan niistä. Että jos sulla on 50 kohdetta, niin mä voin kertoa, että siinä jää niin vähän aikaa per taloyhtiö, ja niin kuin varmaan itsekin voit kuvitella, että se ei ole kiitollista niin kuin kenellekään. Se ei ole, siis asiakkaat on tyytymättömiä ja sit sä oot koko ajan niin kuin jäljessä siitä, mitä sun, niin kuin, että sä koko ajan vaan sammutat niin kuin kamalimpia tulipaloja, etkä sä ikinä pääse siihen, että saisit niin kuin etukenossa. Joo, ja sitten varmaan tuossa tilanteessa se puhelimeen vastaamattomuus alkaa sitten tulla vastaan. Kyllä. Mutta tälleen niin kuin viestintäihmisenä ajattelen, että jos sitä mielikuvaa saataisiin niin kuin karvattua just sieltä tumpin poimiasta tähän toimitusjohtajakulmaan, niin siinä olisi jo niin kuin myynnin paikka. Että toihan on ihan, okei, nyt mulla on ollut vähän synkkä näkökulma, mutta mikä siinä on niin kuin kivaa tai sellaista myönteistä? Miksi on siistiä olla isännöitsijä? No siis, sitäkin on paljon tietysti aina kysellään meidän jäseniltä ja alalla ja kyllä se niin kuin, varmasti se semmoinen niin kuin työn vaihtelevuus, se, että se on oikeasti haastavaa, että niille, jotka sitä haastetta kaipaa, niin sitä kyllä niin kuin piisaa. Se on tosi monipuolinen. Sun pitää osata ihan hirveän monenlaisia asioita, taloutta, juridiikkaa, hallintoa, tekniikkaa, ihmisiä, niin kuin vaikka mitä. Sitten työllistymismahdollisuudet on tietysti todella hyvät, varsinkin jos olet hyvä, niin aivan varmasti saat töitä ja susta pidetään kiinni ja palkkataso on ihan ok. Työaika on vähän semmoinen, että se varsinkin keväisin, niin se on melko rankka homma, kun on kaikki hallitukset ja noi tilinpäätösyhtiökokoukset. Mutta että sekin, niin, sekin on vielä niin kuin silleen ihan niin kuin semmoisessa raamissa, että on niin kuin hallittavissa. Mutta varmasti se monipuolisuus, mä luulen, ja semmoinen, niin kuin, ja totta kai niin kuin ne ihmiset, jotka tykkää olla toisten ihmisten kanssa, niin ne varmasti tykkää myös tästä hommasta. Niin, saa olla ihmisten kanssa. Kyllä, Joo. Erilaisten ihmisten kanssa. Joo, hyvä. Katsotaan sitten vähän tätä taloyhtiöiden tilannetta tällä hetkellä.
tämä rahoitusasia on ollut tosi kovasti tapetilla 2 syystä, eli koska korot ovat nousseet ja sitten numero 2, niin tämän rahoituksen saanti on kiristynyt ja sitten paljon on keskusteltu myöskin tämmöisistä taloyhtiöistä, jotka ei saa lainaa, että vakuudet ei riitä. Kuinka isoa osaa taloyhtiöitä tämä ongelma koskee? Onko tämä niin kuin isollaan vai enemmän tämmöinen ehkä mediakärjistys? No mä voisin sanoa sulle tuosta meidän vaikka putkiremonttibarometrista nyt 2 semmoista lukua. Joka 10 isännöitsijä sanoo, että silloin taloyhtiöitä, joita ei pitäisi enää korjata ollenkaan, vaan ne pitäisi ajaa alas. Ja lähestulkoon saman verran on semmoisia, joilla on taloyhtiöitä, jotka ei saa lainaa ollenkaan. Että kyllä ne siis määrät on niin kuin tuhansissa joka tapauksessa. Jos ajatellaan, että meidän kokonaismäärä asunto-osakeyhtiöissä on se vähän päälle 90 000, niin kyllä siinä on niin kuin mä sanoisin, on se paljon. Että, niin, kyllä mä sanoisin, että se pyörii varmaan jossain 10% luokassa niin kuin joka tapauksessa. Sitä on tosi vaikea arvioida ja se riippuu ihan hirveän monesta asiasta, mihin taloyhtiö pystyy kyllä itsekin vaikuttamaan. Että jos on esimerkiksi, sanotaan, että on semmoinen, kun meillä tietysti rakennettiin silloin 60-70-luvulla ihan hirveästi, ja jos on nyt semmoisia taloja, niin kuin tässä Suomenniemellä kuitenkin on, joita ei ole tänä aikana niin kuin peruskorjattu vielä ollenkaan, tai on ehkä vähän ehostettu sieltä täältä, mutta siis semmoista niin kuin näin, että on semmoinen tilanne, ja sitten ei ole mitään pläniä tulevasta, niin se on niin kuin, siis en mä tajuakaan, miksi pankki niin kuin lähtisi rahoittamaan semmoista, mutta jo pelkästään se, että jos on oikeasti niin kuin asiantuntijan kanssa tehty pläni, joka on vielä jaksotettu, ja niin kuin sanotaan seuraavalle 10-15 vuodelle, niin ollaan jo niin kuin vähän paremmassa tilanteessa. Ja sitten totta kai niin kuin, siis se, että taloyhtiöt ylipäätäänkin niin kuin, jotenkin, mä en tiedä mikä siinä on, että kun ihminen ostaa asunnon tai osakkeet asunto-osakeyhtiöstä ja muuttaa sinne, niin jotenkin ajattelee, että okei, mä maksoin nyt tämän 200 000, sitten mä maksan kuukausittain vähän sitä vastiketta, mutta that's it. Ja sitten ne niin jotenkin tajuu sitä, että tähän pitää niin kuin investoida koko ajan. Että ei tämä ole semmoinen, että sä voit niin kuin silleen vapaa matkustaa vaan siellä ilman, että siellä niin kuin tehdään yhtään mitään. Ja siis se on ihan vihoviimeistä siis se, että yhtiökokouksessa jotain tarpeellisia korjauksia sitten ruvetaan vielä niin kuin vastustamaan, niin se on ihan silleen, rupeaa höyry vaan nousee korvista, kun mä mietinkin. Mutta koska sillä, että oltaisiin ylläpidetty säännönmukaisesti, niin oltaisiin aika lailla pitkälle jo varmistettu myös sitä lainan saantia. Joo, tämä on semmoinen tematiikka, mitä on usein pohdittu tässä podissa eri vieraiden kanssa, että se on niin outoa. Pasi Oravan kanssa vaikka puhuttiin siitä, että jos sä ostat auton, niin se on itsestään selvää, että sä käytät sitä huollossa ja se pitää katsastaa ja muuta. Että eihän siinä se homma mene niin, että sä odotat, että täältä autosta kuuluu outoa ääntä ja ei tässä oikein jarrut toimi, mutta mä nyt vaan niin kuin ajelen ja ostan bensaa. Mutta asunto, joka on todennäköisesti sun elämän kallein investointi, niin se ei jotenkin niin kuin ylety sinne, niin miksi näin on? Mikä sun analyysi on? Ihmiset on tyhmiä. Mitä? Ei, mä en tiedä. Siinä on jotenkin niinku se sama. Mä yhdistän tämän niinku semmoiseen toiseen hölmöyteen, mikä taloyhtiöissä mua niinku raivostuttaa, on siis se, että ihan tämä sama, että kun siellä nyt hallitus hallinnoi sitä niitä niinku arvokkaita omaisuuseriä ja sitten kaikki osakkaat on sitä mieltä, että hei, teidän täytyy siellä hallituksessa niin tehdä hirveästi hommia, mutta hei, me maksetaan teille 10 vuodessa siitä. Ja sitten niinku toiset niinku oikeasti kantaa vastuuta siitä niinku sun omaisuudestas. Niin mä en tiedä. Siis se on joku semmoinen niinku historiallinen jäänne, että näin vaan on aina ajateltu. Mm. No jos sitten ollaan tämmöisessä tilanteessa syystä tai toisesta, että sitä rahoitusta ei tipu ja remppaa olisi pakko tehdä, niin mitä sitten voi tehdä? Mitä vaihtoehtoja on, ettei se omaisuus mätäne käsiin? No kuule, mitä kekseliämpi isännöitsijä ja hallitus, niin sitä parempi. Kyllä siihen kaiken näköistä on keksitty. Mä tästä annoin juttelin yhden porvoolaisen isännöitsijän kanssa, joka oli
keksinyt semmoisen homma, siis joka tapauksessa pilkotaan sitä remonttia, että se jo niin kuin auttaa paljon, mutta ne oli pilkkonut sen silleen, että ne oli pilkkonut sen 10 vuodelle, siis putkiremontin ja sitten myös sen rahoituksen niin, että ne oli perustanut tämmöisen uuden hoitovastikkeen, tai korjausvastikkeen, jota kuitenkin maksettiin pääomavastike perusteella, jotta saatiin se niin kuin yhtiöjärjestyksen mukaan tavallaan niin kuin meneen oikein suhteessa siihen putkiremonttiin. Ja sillä rahalla, mitä kuukausittain saatiin, niin sitä pikkuhiljaa niin kuin hilattiin eteenpäin. Pätkä kerrallaan. Pikkunen pätkä kerrallaan. Niiden suunnitelma oli se, että 5 vuoden kohdalla niillä on maksettu sitä jo niin paljon ja tehty sitä niin paljon, että sitten ne sais lainan. Että ne pystyisi sen lopun sitten lainarahalla hoitaa. Mutta siis niitä pilkotaan, niitä remontteja niitä tehdään siis silleen, että ei tehdä kaikkea sit, mitä oltiin suunniteltu tai tehdään vain jotakin välttämättömyyksiä. Tai putkiremontissa tietysti niin kuin varmaan se helpoin tapa on se, että ei tehdä, niin kuin ei uusita putkia, vaan esimerkiksi pinnotetaan ne ja näin. Mutta sitten siinä tietysti tulee vastaan se, että mikä on sitten oikeasti kannattavaa ja niin kuin teknisesti ja minkälaisia teknisiä käyttöikiä niillä sitten saadaan niillä semmoisilla pikakorjauksilla, niin se on tietysti sitten semmoinen mietittävä kysymys. No just tänään, kun me tehdään tätä ohjelmaa, niin on uutisoitu aika isosti tämmöisestä varkautelaisesta kerrostalosta, jossa ilmeisesti yksityisellä omistajalla on ollut useampia asuntoja ja sitten hän on vaan lakannut maksamasta vastikkeita ja nyt tilanne on se, että se asunto-osakeyhtiö on konkurssissa, niin onko tämä tämmöinen ikävä kuriositeetti vai nyt kun me eletään taloudellisesti aika epävakaita aikoja, niin luuleeko sä, että tämmöinen tulee yleistyä tai tullaanko me niin kuin näkemään lisää tällaisia tapauksia? Tullaan valitettavasti. Ja siihen liittyy niin kuin parikin asiaa. Toiset on niin kuin semmoisia, tai sitä asiaa voi niin kuin ehkä lähteä selittämään kahdesta, niin kuin, että on semmoisia niin kuin pysyväisempiä pohjavirtauksia, niin kuin tavallaan megatrendityyppisiä muutoksia, jotka siihen vaikuttaa. Ja sitten on niitä semmoisia akuutteja asioita. Ja niissä siellä niin kuin megafaunapuolella on alueiden eriytyminen, joka on niin kuin ihan, se on vaan luonnon fakta, että näin tämä nyt menee, että ihmiset muuttaa kaupunkia, vaikka ne kuinka koronan vuoksi pikkusen muuttaisi maallekin, niin kuitenkin ne enemmän muuttaa kaupunkiin. Mikä tarkoittaa, että alueet tyhjenee, reuna-alueet, ja silloin niin kuin siinä on jo yksi niin kuin tosi iso tekijä sille, että sinne tulee jäämään niitä tyhjeneviä ja sitten niin kuin jonkinnäköisen lopun näkeviä taloyhtiöitä. Mutta sitten totta kai on niin kuin näitä, on tämä korjauspuoli, joka ehkä sijoittuu tässä aika jännekysymyksessä tai mega-mikro niin kuin akselilla johonkin puoleen väliin on varmaan nämä korjaukset, mitä ei ole tehty ja mikä vaikutus niillä on just siihen lainansaantiin ja näin. Mutta sitten on tietysti vielä nämä akuutit, että on energiakriisiä, on niin korkojen nousua ja varsinkin niin kuin jos katsoo niitä, että mitä nyt talvella on mennyt konkurssiin taloyhtiöitä, niin kyllä se on esimerkiksi maakaasuyhtiöitä, semmoisia siis yhtiöitä, joita on lämmitetty maakaasulla. Toki toiset on keksinyt keinot, millä ne pääsee maakaasusta äkkiä johonkin toiseen lämmitysmuotoon, mutta kaikki ei ole keksinyt. Mutta ja kun mietitään, että on näin monenlaisia tekijöitä tässä, niin mä sanon, että siis se iso megafauna pohjavirtaus siellä, niin se ei tule muuttuu miksikään. Ja se ajaa sitä kehitystä siihen, että siellä tulee erinäisetkin taloyhtiöt kohtaamaan loppuunsa. Se voi tapahtua monella tavalla. Se konkurssi on vaan niin kuin, mun mielestä konkurssista puhuminen itse asiassa sinänsäkin niin on vähän niin kuin, tavallaan niin kuin turhaa, koska yleensä siis konkurssissakin on kyse siitä, että yritetään löytää ostaja sille kiinteistölle. Ja jos ei se, minusta konkurssi on niin kuin vielä kaikista pahin sen takia, että jos käy niin, että se konkurssi raukee, eli ei ole löydetty sitä ostajaa ja siellä ei ole mitään varoja siellä konkurssipesässä, niin se raukee varojen puutteeseen se konkurssi tai se konkurssipesä ja se, mitä sille taloyhtiölle tapahtuu, niin on se, että se poistetaan saman tien, kun se konkurssi on rauennut, niin kaikista rekistereistä, minkä takia se ei pysty enää tekemään minkäännäköisiä oikeustoimia niin kuin minkään tahon kanssa. Eli siellä ei, siis sähköt katkee ja vedet katkee ja kaikki, siis että se ei ole enää asuttava sen jälkeen. Ja sitten edelleenkin kuitenkin niillä osakkeenomistajilla on se omistus siihen taloyhtiöön,
erikoinen tilanne. Todella. Ja siis sen takia nyt siis thank God me saatiin tuonne hallitusohjelmaan kirjaus siitä, että näille taantuville alueille tai niitä koskien perustetaan tämmöinen selvitysryhmä, joka yrittää etsiä semmoisia, että se olisi jotenkin hallittua. Eikä niin, että sitten tulee semmoinen kaos, vaan kun kaikki yhtäkkiä menettää omaisuutensa siellä. Mutta siis varmasti tullaan näkemään tosi traagisia kohtaloita. Ihmiset on ostanut 50 000 kämpää ja sitten se on arvoton yhtenä päivänä. Joo, ne on kyllä valtavia yksilön kohdalla valtavia tragedioita. Toki myös yhteiskunnallisesti sitten, jos niitä alkaa tulla enemmän. No, miten potentiaalinen asunnon ostaja tai asuntosijoittaja voisi itse arvioida sitä, että onko tällä taloyhtiöllä edellytykset saada lainaa vaikkapa 5 vuoden päästä? No ainakin ensinnäkin taloyhtiön papereita katsomalla se suunnitelmallisuus niin taaksepäin kuin eteenpäin, mikä sieltä taloyhtiön papereista ilmenee, niin se on jo yksi hyvä indikaattori siitä. Jos semmoista löytyy, niin sitä paremmalta näyttää. Sitten tietysti tämä nyt vaatii tietysti vähän semmoista perehtymistä asiaan, mutta että tietysti siihen varmasti on saatavissa apuakin, erinäisiä asiantuntijoita, mutta mitä enemmän siellä on korjauksia tehty, niin sitä tietenkin paremmassa asemassa se on. Sitten tietysti täällä varmaan muissa jaksoissa on vielä paljon parempia ihmisiä ollut ja tulee olemaan kertomassa siitä, että mitä sieltä taloyhtiö esimerkiksi tilinpäätösaineistosta kannattaa katsoa, koska se kertoo myös tosi paljon siitä taloudellisesta asemasta. Onko siellä puskuria, elääkö taloyhtiö ihan kädestä suuhun vai onko siellä sitten jonkinnäköinen puskuri olemassa, onko siellä paljon saatavia taloyhtiöllä. Nämä on tämmöisiä tavallaan helppoja juttuja, mutta sitten tietysti jos on mahdollista, niin kyllä mä varmaan kävisin jonkinnäköisen keskustelun hallituksen puheenjohtajan tai mahdollisesti isännöitsijän kanssa. Niin, se isännöitsijä, niin saako hän antaa tästä jonkunnäköisen arvion, jos sitä asiaa ei vaikka nyt sitten ole käyty sen hallituksen kanssa läpi, niin saako hän heittää siitä, että älä osta? Siis isännöitsijähän sinänsä saa kertoa kyllä ja toiset kertookin aika paljon. Se, että kannattaako isännöitsijän kertoa ihan hirveästi, niin se on sitten ehkä eri asia. Tarkoitan vaan sitä, että mitä enemmän se kertoo sellaista mutua tai sellaista, mitä ei ole päätetty, mitä ei ole suunniteltu, mikä ei ole missään kirjoissa ja kansissa, sitä isomman vahingonkorvausriskin se ottaa. Ja sen takia toiset sitten taas varoo kertomasta kauheasti yli sen, mitä on yhtiökokouksessa päätetty tai suunniteltu. Joo, mulla olikin sitten seuraava kysymys. Olin muotoilussa jotenkin näin, että voiko isännöitsijä sanoa mitään kunnossapitotarveselvityksen ulkopuolelta. Eli periaatteessa voi, mutta välttämättä ei halua. Ja kyllä mä sanoisin, että varmaan semmoinen, varmaan tyypillisempää on se, että varotaan. Ne on ollut nimittäin, siis niitä on aika paljon niitä erityisesti isännöitsijän todistukseen liittyviä oikeudenkäyntejä, joissa ja toki on paljon myös semmoisia, mitkä ei ole koskaan mennyt tuomioistuimeen, että ne on sitten sovittu. Mutta virheitä tavallaan siinä, mitä on siinä tiedon, tai mitä tietoa on annettu siinä kaupantekohetkellä isännöitsijän toimesta, niin se on kyllä semmoinen, että varmaan on ihan fiksuakin miettiä kyllä, mitä sanoo. No sitten lupasin, että saat soittaa tässä ohjelmassa lempibiisiäsi, eli puhua tämmöisestä asiasta kuin huoneistotietojärjestelmä. Eikö se ihanan seksikäs? On, tämä on todella vetävä ja dynaaminen termi. Niin, mikä on huoneistotietojärjestelmä? Miksi sitä pitää kiinnostua ja vielä sun mielestä innostua? Niin kerroppas. Siis minähän olen ihan superinnostunut siitä, koska se on yksi asia, joka pakottaa tätä alaa digitalisoitumaan. Ja siihen, että siis nythän, jos me katsotaan, että miten taloyhtiöiden tiedot, siis kaikki korjaus, kaikki tekniset, kaikki taloudelliset, hallinnolliset, kaikki tiedot, miten ne on, niin ne on sikin sokin eri muodossa, eri tiedostoissa, eri tiedostomuodoissa siis, eri järjestelmissä, tai sitten ne on paperilla, tai sitten ne on jossain sähköpostissa tai sähköpostin liitteenä, tai sitten jossain on jossain OneDriveissa jotain PDFiä.
Siis se on kaos, jos sitä katsoisi silleen, niin kuin, tiedätkö, niin kuin koko valtakunnan tasolla kokonaisuutena. Ja nyt huoneistotietojärjestelmän niin kuin semmoinen iso kantava ajatus, nyt puhutaan aika pitkästä aikajänteestä, eikä ihan vaan tästä päivästä, on se, että pikkuhiljaa standardoidaan sitä taloyhtiöitä koskevaa tietoa ja sitten valtionhallinnon halu on siis se, että se siirretään sinne huoneistotietojärjestelmään. Nyt on aloitettu siitä, että ensin siirretään osakeluettelot, mutta siellä on nyt seuraavassa vaiheessa tulossa sitten esimerkiksi tekniset ja taloudelliset tiedot. Ja tässä nyt väännetään just kättä siitä tällä hetkellä, että miten ja mitä ja missä muodossa ja miten ne pitäisi niin kuin saada koneen luettavaksi ja semmoiseksi yhteismitallisiksi. Ihan himskatin iso projekti, koska vaatii myös tosi paljon siis järjestelmätoimittajilta, mutta myös niiltä isännöitsijöiltä, ja tämä heijastuu aivan varmasti myös niihin osakkaisiin, asukkaisiin. Ja se, mikä on nyt se ensi kevään juttu, miksi mä haluan puhua tästä, niin on se, että tämmöiset järjestelmähankkeet, niin kuin me ollaan näistä valtionhallinnon upeista hankkeista muistakin opittu, niin ei välttämättä aina mene ihan silleen. Ai joo. Tiedätkö silleen, niin kuin, että voisi antaa niin kuin sille 10+ ja papukaijamerkki. Niin nyt tässä on esimerkiksi nyt ensi keväänä semmoinen pieni, me ei tiedetä vielä ihan miten tämä menee, mutta ehkä semmoinen varoituksen sana, että jos tuntuu, että et rupea saamaan yhtiökokouskutsuasi, niin kannattaa olla yhteydessä isännöintiyritykseen ja toki varmaan jo etukäteen pitää itsekin vähän huoli siitä, että tietää, että mihin se on sovittu se yhtiökokouspäivä, koska nyt seuraavan keväänä siis yhtiökokouskutsut lähetetään siihen osoitteeseen, joka HTJ:stä, eli sieltä huoneistotietojärjestelmästä saadaan. Ja mä voin kertoa, että se ei ole välttämättä oikein. Hei, nyt jos mä oon ihan rehellinen ja miksen olisi, niin mun on pakko sanoa, että mä en nyt oikein niin kuin tajunnut, että mihin se yhtiökokouskutsu tulee tai menee. Niin kerrotko vielä sillä lailla, että 2-vuotiaskin ymmärtää? Ihana sä. Siis yhtiökokouskutsu tulee tavallaan ihan niin kuin ennenkin sun postiluukusta, jos se on tullut postiluukusta ennenkin. Nyt on kyse niin kuin enemmänkin siitä, että kun aikaisemmin se osoite, mihin se on lähetetty, niin isännöitsijä on kyllä tiennyt sen, koska sä oot yleensä ilmoittanut sen isännöitsijälle. Mutta nyt isännöitsijä ei voikaan käyttää sitä osoitetta, mikä silitellään siellä järjestelmässä on, vaan se joutuu ottamaan sieltä huoneistotietojärjestelmästä sen yhtiökokouksen kutsun toimittamisosoitteen. Ja se saattaa olla väärin, koska sinne ei välttämättä ole päivittynyt juuri se osoite, mihin sä oot ilmoittanut, että se siis, kun sä oot ilmoittanut sen isännöinnille, niin isännöinniltä ei mene se tieto sinne huoneistotietojärjestelmään, vaan ne ottaa tietoa muun muassa väestötietojärjestelmästä. Eli niin. Yksinkertaisesti 2-vuotiaalle siellä järjestelmästä, mistä isännöitsijä jatkossa joutuu sen osoitteen ottamaan, niin voi olla väärä osoite. Ja sen takia se ei välttämättä tuu siihen sun postiluukkuun. Eli sisältääkö tämä kannusteen mennä tarkastamaan oma osoite? Huoneistotietojärjestelmästä, kyllä. Juuri näin. Hei, semmoinen kysymys vielä, että kun tosiaan kerroit tuossa alussa, että sulla on iso intohimo uudistaa tätä alaa ja ravistautua irti jonkinlaisesta jopa välillä takapajuisuudesta, niin mihin suuntaan isännöinti kehittyy ja tämä kiinteistöala, minkä sä toivoisit muuttuvan tai mikä sun missio on tässä Busineksessä? No mun keskeinen missio on ehkä semmoinen rimannosto. Semmoinen, että semmoisen ammattiylpeyden ja kunniallisuuden niin kuin nostaminen tällä alalla, että ei niin kuin räävitä niitä hommia kasaa, vaan tehdään oikeasti niin kuin hyvin. Ja mitä Isännöintiliitto pystyy tekemään niitä eteen, niin on tietysti, niin kuin me ollaan nyt uudistettu alan eettiset ohjeet, me uudistetaan alan yleiset sopimusehdot. Meillä käynnistyy ensi vuonna, me siirretään tuonne Keskuskauppakamarin alle semmoinen uusi valvontajärjestelmä. Ja ollaan tehty kaikennäköisiä niin kuin vastuullisen toimijan työkirjoja ja sen sellaisia niin kuin oppaita ja apua isännöinnille, että pystyy sillä saralla kehittymään monenlaisia juttuja. Että me pystytään tietysti niin kuin tekemään oma osamme, mutta totta kai se isännöintiala sitten itse ne yritykset ja ihmiset siellä niin sitten ottavat onkeensa tai ovat ottamatta, mutta toivottavasti ottavat.
Mutta sitten totta kai, niin kuin, että mitä oikeasti tulevaisuudessa tulee tapahtuu, niin tuossa kun puhuttiin siitä alueiden eriytymisestä, niin yksi varmasti sellainen tulevaisuuden muutos, joka ei ole ihan vielä alkanut, on se, että myös se isännöintikin eriytyy. On tosi erilaista. Totta kai se on jo nyt faktisesti hyvin erilaista, mutta siis, että se olisi myös niin kuin tarkoituksellisesti myydään niin kuin erilaista isännöintiä, niin siihen on vielä matkaa. Mutta että jos me puhutaan jotain taantuvan alueen konkurssikypsästä, jossa on pelkkiä eläkeläisiä, ikääntyneitä, huonosti liikkuvia ihmisiä, niin se on erilainen kuin sitten taas vaikka pääkaupunkiseudun joku monikulttuurinen arvokohde vaikkapa. Joo. Sitten mulla olisi sulle muutama tällainen lyhyt henkilökohtainen kysymys. No, anna tulla. Mehän nyt ei olla puhuttu tässä juurikaan sijoittamisesta, mutta mä kysyn kuitenkin, että mikä on sun paras investointi, jos asuntoja ei saa laskea? Ei! Miksi niitä ei saa laskea? Koska se on kiinnostavampaa. Tämä voi olla siis mitä tahansa, vaikka joku palvelu tai... taide. Ei. Mä vastaan. Mä rakastan taidetta ja mä jossain määrin keräilen sitä. Mikä on sun kokoelman helmi? Mahdoton sanoa. Ehkä uusin ihana helmi. Siis siellä on niin ihania juttuja. Mä en nyt voi kaikkea kertoa, mutta yksi ihana on muun muassa onko Maisa Majakka sulle tuttu? Ei kyllä ole. Hän on semmoinen keraamikkotaiteilija, joka muun muassa tuossa tässä kesällä, jos näitä somessa törmäsit sellaiseen keraamiseen patsaaseen, jossa Sanna Marin on mikähän se teoksen nimi on vielä, joku tämmöinen etkot tai joku vastaava. Mutta hän on aivan mahtava hahmo taiteilija ja mulla on eräs hänen semmoinen iso patsaansa ja rakastan sitä. Mikä on sun huonoin investointi tai hankinta? Mitä kadut? Mä oon vähän semmoinen ihminen, että mä en oikein tykkää katua. Kun se on sitten kato menneitä lumia, uponneita kustannuksia, niin kuin taloustieteessä sanotaan. Että tai koetko kulutus häpeää jostakin, koska sitäkin nykyisin pitää potea koko ajan? No mä olin viime kesänä olin semmoisessa reissussa, missä mä en ollut itse hoitanut tätä, mutta ystäväni oli vuokrannut talon tuolta Tanskasta tämmöiselle isommalle porukalle. Ja me maksettiin sitten niinku tanskalaisittain itsemme aika kipeäksi ja se oli aivan järkyttävän hirveä, aivan homeessa. Ja sitten sen lisäksi, että se koko talo haisi niin kuin ihan järkyttävästi homeelle, niin se haisi myös viemärille. Ja voin kertoa, että mua hieman mietitytti se maksusuoritus. Mulle on yllätys, että Tanskassa voi olla inhottavia taloja. Niin. Hyggen ei ollut hyggeä päämaassa. Kyllä tässä. Joo. Mihin sä tuhlaat rahaa? Joo, ja toistan vielä, hän ostaa kenkiä, vaikka niitä on joka pitänyt. Korona-aika siitä hyvä, kun ei niitä kenkiä mihinkään tarvinnut, niin se vähän tavallaan sitten madalsi sitä niin kuin semmoista suurinta intoa. Ja nyt se ei ole käynnistynyt ihan samalla vimmalla, niin ihan hyvin menee. Mistä sä pihistelet? Pihistelekö mä jostain? En mistään. Mut toisaalta en mä kyllä tuhlailekaan. Et ehkä se on semmoista, niinku, mä tykkään semmoista kultaisesta keskitiestä niinku rahan käytön suhteen. Jos teepaitaan painettaisiin slogan, jossa olisi sun vinkki vaurastumista haluavalle, niin mitä siinä lukisi? Tee sitä, mitä rakastat. Täydellistä. Mä tilaan yhden tollasen. Tosin en ole niinkään vaurastunut, mutta silti I want to believe. Ja sitten on vikakysymys, johon saa vastata vain kyllä tai ei. Niin tekeekö raha onnelliseksi? Kauhean, kun sulla on hyviä kysymyksiä. Mä sanon, että mun on pakko vastata kyllä, koska raha tuo turvallisuutta ja se turvallisuus tekee onnelliseksi. Näin se on. Näin se on. Hei, suuret kiitokset Miia Korokanerva, että
saavuit ilahduttamaan meidän kuulijoita. Kiitos, tämä oli oikein mukavaa. Nonni, sä tiedät miten tämä homma toimii, eli tykkää tästä jaksosta, tilaa tämä kanava ja liity myöskin Sijoitusoven sähköpostilistalle. Seuraavan kertaan, moikka!